päävalmentaja Pekka Kangasalusta. Katseet uuteen viikkoon, 3 kovaa peliä edessä, joista 2 kotona, tiistaina JYP Jyväskylästä ja perjantaina Kärpät Oulusta. Minkälainen valmiustila joukkueessa tällä hetkellä vallitsee, kun ajatellaan tulevaa viikkoa? Terveystilanne erittäin hyvä ja kilpailu pelipaikoista todella kova, että mun mielestä päästään niin aika hyvin, hyvissä asetelmissa lähteen tähän viikkoon. Minkälaisia odotuksia itse lataat näihin tuleviin? No mennään peli kerralla tuossa, että lähdetään tiistaina tuosta JYP-pelistä ja reagoidaan aina sen mukaan sitten, mitä on tarve reagoida. Mutta kyllä haastava viikko, kovia vastustajia, 3 kappaletta, mutta mä uskon, että saadaan noin oma peli näkyy energisenä, niin uskon, että saadaan ihan hyvä viikko aikaiseksi. Ilves ja JYP tällä kaudella ensimmäistä kertaa, onko näissä jotain erityisiä huomioita? No kaikissa joukkueissa oikeastaan on pikkasia eroja, mitä viime vuoteen on tullut, mutta ei mitään suurempia, että kuitenkin pelaajista varsinkin JYPillä pysynyt aika samoissa, että tiedetään mitä sieltä tulee, paljon yksilötaitoa, hyviä kokeneita pelaajia ja pikkasen ehkä he ovat muuttaneet pelaamista, että siellä on ehkä tuollainen viisikko pelaaminen on tiiviimpää tällä hetkellä, mutta hyvä joukkue tulee vastaan ja Ilves on tietenkin nuori energinen joukkue, että harjoituspeli heitä vastaan pelattiin, niin siitä saatiin vähän osviittaa, että mitä sieltä on tulossa. Kärpille viimeksi Oulussa niukka tappio jatkoajalla. Ollaanko sieltä otettu opiksi ja luuletko, että mahdollisuudet 3 pisteeseen perjantaina Ikiomalla ovat ihan realistiset? Kyllä, tässä on mahkut joka vastustaja vastaan ja siitä on toki aikaa, kun siellä oltiin ja joukkueet on mennyt eteenpäin siitä, mutta kaikki tietää, mikä Kärpät tänä päivänä on, että todella kova haaste, mutta en näe mitään estettä sille, etteikö voitaisiin heitä voittaa. Ja sitten perjantai jälkeen suoraan lauantaiksi taas Tampereelle, kuten viime viikollakin. Minkälaista Ilvestä erityisesti odotat ja vaikuttaako tämä päävalmentajan vaihto jotenkin tähän heidän kohtaamiseen? No ei se meihin vaikuta, mutta varmasti Ilvekseen on vaikuttanut, että saaneet hyviä tuloksia sen jälkeen. Ja niin kuin mainitsin, niin on nuori energinen joukkue tuossa tulee vastaan ja tosiaan harjoituspelissä oltiin aika jaloissa siinä, että pitää olla tosi energinen meidänkin, että pystytään sieltä voitto nappaan, mutta hyvät mahdollisuudet on, se on pakko sanoa. 3 peliä ovat kovia koitoksia joukkueelle. Miten palautuminen tällä viikolla on suunniteltu hoidettavan? No mennään tosiaan peli kerralla ja päivä kerralla ja reagoidaan sitten tuossa viikon aikana, että mitä tehdään. Ja kyllä me ollaan yleensä noissa aika hyvin onnistuttu, että porukka on hyvässä kunnossa, niin se auttaa tuossa palautumisessa, että tuskin siellä mitään ihmeellisyyksiä tarvii tehdä. Eli energinen jukurit nähdään tälläkin viikolla. Kyllä, ehdottomasti. Kiitos haastattelusta. Kiitos.